Piti ottaa, että aurinko laskee, niin ei näe. Ollaan nyt vähän eri maisemissa keittiöikkunan ääressä kuitenkin, mutta piti odottaa, että aurinko siirtyy pois, ettei näy vielä likaisemmat ikkunat kuin minulla. Mutta ollaan taas lissukoiran kanssa täällä kesäloman lopettajaisretkellä ja on täällä siivoiltu ja vähän tuotiin omia tavaroita ja oli postia tuolla. Eilen en käynyt postia hakemassa kotona, niin nyt tänne tullessa kurkistin postilaatikkoon, niin oli kirje, luetaan se. Tässä on samalla mulla tilaisuus esitellä tätä Pentikin omenasarjaa, mitä minä olen kerännyt, niin ei ole nyt kahvia. Mukissa on ihan vettä, kun siivoiltiin, niin mahdoton hiki tuli. Ikkunat jäi vielä pesemättä, muuten alkaa olla aika kivassa kunnossa kesäloman reissuasunto. Tässä on minä sain, olikohan Lopelta vai Tammelasta, kun läksin pois, niin lahjakortin Pentikin liikkeeseen, niin osa näistä on ostettu sillä lahjakortilla. Muistaakseni tuo teepannu, aivan ihana, sitten tuo maitokannu ja sitten osa on näistä, niin noita mukeja oli varmaan 10, näitä kahvimukeja ja sitten oli kermakko ja sokerikko tuplaten, tuossa on tuo taika. Muki ei kuulu joukkoon, mutta siinäkin on vettä, pitää muistaa vettä juua. Rakkaimpien kuvat on siinä aina mukana. Ei nyt aina, mutta toinpahan tänne. Näitä, niin minä ostin tori.fi:stä, olisiko 2015 ollut. Isoon satsin näitä astioita, sain semmoisen 1000 euron arvosta, niin tätä sarjaa niin 350 saalla. Se, että piti maatralta hakkea, mutta tulipahan silloinen kesäloman reissu sitten tehtyä. Että en pitänyt kyllä kalliina. Tässähän on vaan murto-osa, mutta jotta laitoin tähän näytille. Sitten tuli tämä kirje. Tämä on, siis postileima on Norjasta. Voiko olla totta? 29.8. kun oli tuo postileima. Ei tässä kirjeessä mitään sen kummemmin sanota. Ei sanota, saako lukea tai saako olla lukematta, mutta luetaan silti. Tuttu käsiala voi olla, että ootko joskus lähettänyt jotain korttia tai muuta. Hei Pirjo Hannele, teet niin mukavia videoita ja puhut hauskaa murretta. No tää on Savon murteen ja kirjakielen sekoitusta. Meillä ei puhtaasti, on joskus sanonutkin, niin lapsuuden kodissa ei oikein aetoa Savoa puhuttu. Paikka äiti oli Savosta, mutta isä oli Karjalasta ja isän äitikin asui meillä, niin enempi ehkä sen takia ei ihan se oikein aito, eikä se ehkä Juankoskella niin voimakasta olekaan se Savon murre. Mulla on vähän semmoista sekoilaista sieltä tänne päin. Ja vielä ihmettelen, että osaat niin paljon kaikenlaista ruuanlaitosta koneiden korjaamiseen. Joku aika sitten kerroit kauheasta suonenvedosta. Niihin kohtauksiin auttaa heti paikalla tavallinen ruokasuola. Hippusellinen suolaa kielelle ja vettä päälle, niin sillä keinolla kohtaus menee heti ohi. Kokeile seuraavan kerran, niin saat heti avun. Ja jos tiedät, että edessä on joku homma, jossa hikoilet paljon, niin syö jotain suolaista etukäteen. Se on ennalta ehkäissyt minulla monet kerrat suonenvedon. Hyvää syksyä, terveisin seuraaja. Tuottaa suolaa on kokeillut, mutta silloin, jos se tulee yllättäen keskellä yötä, yleensä on tullut ihan, että siihen herää. Ja se on niin valtavan kovaa. Se kipu, että ei siitä lähetä enää suolaa hakemaan. Ei pysty, vaikka olisi vessahätäinen, ei pysty lähtemään. Se on niin kauhean kova ollut mulla sen muutaman kerran 2 vuoteen. Ja toki vähentynyt nyt sen jälkeen, kun oli se suoni
suonenkorjausleikkaus, niin minä olen sitä suoleniksiä kuullut muidenkin sanovan, ja minun pitäisi varmaan niin kuin ihan siis yöpöytälaatikkoon varata. Joku sanoo, että karkeata suolaa, sitä merisuolaa, niin, tai vaikka hienoa suolaa ja vettä aina yöpöydälle. Mutta jotenkin se liittyy kyllä noihin elektrolyytteihin, eli sitten just kaalium, natrium, näihin arvoihin, ja just jonkun esimerkiksi huomenna todennäköistä on, että ajelen kotipihassa nurmikot, niin ennakoidusti pitäisi sitten syödä suolasta. Ja toki juua paljon riittävästi, että jotenkin se liittyy siihen nestehukkaankin. Mutta ei mitään, tämmöinen lyhyt video täältä. Ja sauna on lämpimässä. Saunamakkarat on siinä jo. Tein viiltoja, ei näy tässä, mutta menneen sitten tikun nokkaan jälkilöyly hiilokselle. Ja me nyt vietetään täällä semmoista, ei nyt niin lepposaakaan, kun olen siivonut hiki hatussa, mutta hiki huivissa. Mutta kuitenkin loman lopettajaisia. Seuraavan kerran täältä voisi tehdä leipomisvideon, vaikka ensi viikonloppuna. Mutta mukavaa. Pitää jo sanoa varmaan yötä, kello on nyt jo niin paljon, että sitten kun saan tämän videon taas taipaleille, niin ootte jo, osa on jo nukkumassa tai ainakin menossa. Yhteenkin haukotutta. Mutta joka tapauksessa mukavaa lauantaita ja tulevaa sunnuntaita. Heippa!